Kameleon tarjoaa organisaatioille yhtenäisen dokumenttien luonti- sekä tallennusprosessin. Liiketoiminnan vetäjänä voit julkaista Kameleonin kautta haluamasi Office-dokumentit ja esityspohjat, jolloin käyttäjän on helppo luoda sekä muokata dokumentteja tutuissa Office-ohjelmissa. Tietoturvalliset ja ajantasaiset dokumentit nimetään älykkäästi metatietoja hyödyntämällä ja ohjataan tallennuspolkujen ansiosta nappia painamalla haluttuun paikkaan. Kameleonia ei tarvitse käynnistää erikseen, vaan se tarjoaa tärkeimmät sisällöt suoraan tuttuun ympäristöön, eli PowerPointiin, Wordiin ja Exceliin. Kameleon tuo organisaation tärkeimmät Office-dokumentit, esimerkiksi liiketoiminnoittain. Myyjänä aloitan tarjouksen tekemisen valitsemalla myynnin dokumentit ja sen alta tarjoukset. Luonnapista minulle avautuu sisällöltään ja ilmeeltään myyntijohdon valitsema tarjouspohja. Tiedot välilehdelle tuodaan tärkeät sisältökohtaiset metatiedot, kuten laatija, päivämäärä ja mistä dokumentista on kyse. Lisäksi dokumenttikohtaisesti voidaan määrittää metatietokenttiä joko alasvetovalikoina tai tuoda esimerkiksi asiakaslista taustajärjestelmästä. Näiden metatietojen avulla tiedostot myös löytyvät helposti. Olemme Document Housella määrittäneet yleisimmin käytettyjä metatietofilttereitä, joita asiakas voi käyttää sellaisenaan. Lisäksi metatietokenttiä voidaan määrittää asiakirjakohtaisesti. Jos haluaisin vielä muokata tarjousta, voisin esimerkiksi lisätä referenssin muokkausvälilehdeltä. Tarjouksen ollessa valmis, nappia painamalla se tallentuu automaattisesti SharePointiin. Linkistä pääsen helposti kyseiseen kirjastoon. Jos kyseessä olisikin tällä kertaa ollut sopimus, voisin lähettää sen VismaSignin kautta allekirjoitettavaksi. Yhteinen toimintatapa jalkautuu tutusti Officessa ja tuo johdolle mielenrauhaa sekä laatua tekemiseen.